Moi. Ja tällä kertaa me ottaa pikkusen eri tavalla, koska nyt on yö. Ja no, ulkona on tosi pimeä. Tämä näkyy. Käydään tsekkaamassa toi kello tästä. Eli kello on näkään yksi. Meidän taskua mukaan. En tiedä mitään, mitä tapahtuu kohta. Varmaan ole oikeesti tuollan pieniä. Saadaan joku jumpscare kohta. Me saadaan vähän enemmän tässä. Ei tää on vielä täällä. Se just vielä vähän aikaa, niin se pois. Mä vaan teen tän kansan lisää katsoja käteen. Yes.
kela sulkenut tää. Noin. Voi olla vielä nää. Onks täällä palo täällä? Musta tuntuu. No niinpä juuri. Kello on 1:30. Käydään nopeasti kiertämään kukkoa. Okei, täällä on pieni kierros. Anteeksi, tosta mulla tuli viesti. Kello on just tullut melkein puoli. 15 minuuttia. Istun katsolainen 3 aikaan. Tulee mun oma huoneeseen. Aion nukkua. Vaan menetän nukkua. Mä tuun takaisin, kun kello on 3. Muutavasti. Tai itse asiassa on. Ennen sitä mä tein yli. Tai itse asiassa, no ei parkioida. Jump scare, so yeah.
kummittelee niin puolen tunnin päästä. Ja sitä vaan hetki. Jos minä katsotaan tästä tuonne hetkeen. Kello on just nyt 15. Tämä aika menee aika nopeasti. Musta tuntuu joku, mulla on ainakin, koska mä oon katsonut niitä videoita, missä niin kummitellaan. No, ne ei oikeesti kummitella, ne tekee vaan joku videoita kollega yöllä. Mutta aina uskomus. Niin, jos se pelintekijä on tehnyt oikeasti tänne, niin mä uskon, että se on kollega löyli. Odotetaan vielä tuntuu, että kyllä se on olemassa pelissä. Olen nähnyt paljon videoita. Ja jos se ei ole, niin tervetään muutama videossa. Jos ei ole, niin on sillä, että se on olemassa, koska mä näin kiinni videoita. Voi olla kuitenkin joku Photoshopi. En ole varma. Vaan vähän pelottaa. Tulee jostain niinku Slenderman tulee vaikka takaa. Pelos mä laittan valot pois, täs mä näen kello tuolla. Valot pois. Kello on ihan varmasti pitkittyy. Kello on vielä yksi kierros ulkona. Vielä puoli tuntia aikaa. Varmaan. Joo, kyllä täällä alkaa näkymään valo. Tiedä. Thank you.
sitä ei olemassa. Jos tiedätä niinku... Itse asiassa mä käyn nopeasti tsekkaamassa niitä, että meillä on vielä pikkusen aikaa. Tulko takaisin. Okei, mä kuulin, että kaikki ovet pitää olla siis kiinni. Mennään nopeasti pois. Siltä, että tuntuu, että sitä ei tule. Siellä on puhelin ei vastaa. Tai mitä niitä vastaa. Oikeasti voitais sanoa, että örökki on murrettu ja on todennut, että mitään traumaisessa pelissä ei ole olemassa. Tai ihan luulisin, koska ei löydy mitään. Voi olla, että ne onkin vaan. Ja jossain kohti tulevaisuudessa mä ehkä saatan kokeilla tätä uudelleen. Tämän päivän kokemuksen mukaan tulokset oli negatiivisia. Mikä? Ainoa juttu, mitä mä nähtiin kuukin, oli se, että mä kuukin ääniä puoltaan.
ei ole olemassa. Ei saatana! Voi vittu! Ehkä se on ihan täysin koko. No,
Tulevaisuudessa. Rostaassa muutama teinoita. Täytyy muutama kerran keskaa. Ja katsotaan mitä mä tehdään. Mulkku. Aista vittu.
No niin, joku hetki. Tavataan kauan. Niin. Siinä näkyisi jotain, se näkyisi pikkua, jos se on niin kummin. Katos Päive, no mitäpä laitetaan? Sä et soittanut yhtään. Vitun dorka! Sehän kyllä voit hakkee muualtakin sun on. Haista vittu! Haista vittu! Vitu mulkku! Sä oot kyllä yks kyrvän syylä. Heitä ihtes mäkke! Vitun dorka! Joo, ja voetaan väliin. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Toivotaan, että nämä ihmiset lennät täältä ulos. Itse asiassa mä oikein suosittelen. Suosittelen, että tän laittais ehkä vähän.
kiertään jääpäähän näin. Tuu kohta takasta vain juon. Mä tosiaan. Ja tietenkin. No, satan ehkä nyt. No, tuu kohta takas. Okei. Okay. Mm. So, tässä on meidän työkalupunkki. Tätä tarvitaankin. Tämä. Paljon paremmalta. Ja veikkaatti jo minkä osan mä ostin. Tulee olemaan todella siisti. Mä nyt laitetaan tää jonkin turvallinen paikka. Sanna, täällä. No niin, nyt se isoin.
tuntuu, että se kyllä on varmaan näkymällä. Laittakaa kommentteihin. Minkä väriseksi mun pitäisi... Mikä värikombinaatio on paras tälle autolle? Laittakaa noissa kommenteissa. Me nyt alan lopettamaan tätä videota. Sitä on muuten menee liian pitkäksi. No, saatiin tilattua vihdoin tää uusi tavaraton meidän konepeltiin. Se on ihan mahtavan upea. Ja me nyt mennään vaan meidän tuonne lopettelupaikkaan. Se on valo. Tänne mä en halua mitään tyyppejä tulemaan. Eli kiitos. Kiitos katsomisesta ja muistakaa tilata kanavaa, tykätä videosta ja nähdään ensi kerralla My Summer Carin parissa. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja moikka.